Huomenta. Se olisi duuni lähtöaika ja... Aamu. On melko väsynyt fiilis, täytyy myöntää. Heiluu niin hitosti, täällä on rakennustyömaa, koittakaa kestää. Nykyään treenit ei olekaan enää vaan sellaisia niinku, että... Miten mä sanoisin? Et mennään vaan treenille. Ne on alkanut tuntua ihan duunilta. Ja okei, se... Ne gainsitkin alkaa tietysti näkyä, ei siinä mitään. Ukko kiristyy, ukko on niinku... Melko lailla samassa kondiksessa, missä mä oon... ollutkin. Ilman rintaa nyt tietysti. Kireys on fine. Kaikki on niinku siltä osin fine. Mut tosiaan ne treenit ei oo enää vaan sellaisia, että... Et mä pääsin nyt meen tekee tosta selkäjumpan. Tai esimerkiksi olkajumpan, minkä tein eilen. Niin Takki on sen jumpan jälkeen niin tyhjä, että... Ei kyllä tee mieleenkään. Ei tuu mieleenkään, että lähtis käymään jossain kauppareissulla sen jälkeen tai jotain sellaista, että nyt on alkanut nähtävästi löytyä se sellainen treenityyli, mikä kosahtaa itselle ja tuntuu toimivan. Kyllä on hieman syöty olo. Kovat treenit vaikuttaa mun uniin, eli mä oon vähän herkkä uninen, niin jos niin kun sattuu olkapäihin, niskoihin tai latseihin tai jalkoihin, niin saattaa hyvin helposti olla, että ei unta tuu juuri ollenkaan. Ja sitten jos huonot unet, vielä kun ynnätään näihin koviin treeneihin, niin siinähän on sellainen pieni oravan pyörä, mikä on tässä nyt pyörinyt. No, eilen nukuin hieman paremmin, ihan johtuen siitä, että otin vähän lihasrelaksanttia enemmän kuin normaalisti, mutta nyt on vähän sellainen, kun puhuisi kuuma peruna suussa. Mutta muuten tuon 9 yötä meni siihen asti, että oli tosi huono tunnet. Ja vaikka oonkin sellainen lupsakka ja mukava ihminen omasta mielestäni, niin ehkä siitä on hieman karsiutunut veke. Ei hymyilytä ehkä ihan niin paljon kuin normaalisti. Eikä läppä lennä ihan niin lungisti kuin normaalisti. Mutta tässä on tauko on tulossa tässä pikkuhiljaa. Tästä on tosiaan menty aika kovalla tahdilla ylöspäin. Ja ehkä olisi syytä pikkuhiljaa hieman rauhoitella. Sanotaan sellainen pari viikkoakin. Sanotaan viikko ihan totaalilepoa ja sitten viikko sellaista kevyttä reeniä. Niin se voisi tehdä jo tosi paljon. Toisaalta tuolla päässä korvien välissä nystyrät hiertää jo tässä vaiheessa, että onko se kovin järkevää sitten näiden gainsien kannalta, että ruvetaanko tässä nyt himmailemaan vai pitäisikö tässä nyt vaan jatkaa kovaa duunia. Eikö se ole vähän niin kuin no pain no gain juttu? Mutta tänään olisi selkäreeni. Leventävää selkää olisi tarkoitus tehdä. Mä teen paksuntavan ja leventävän erikseen. Toki joitain liikkeitä saattaa silti olla toisessakin treenissä niin kuin paksuntava, vaikka tehdään leventävää selkää, mutta aika pitkälti tehdään kyllä ihan ylhäältä alaspäin kiskottavia hilavitkuttimia. Mitäs tässä muuta? Pieni haastis tuli tehtyä tosiaan Harjun kanssa. Hyvän palautteen sain aikaiseksi nähtävästi. Olisi tosi mukavaa
saada tehtyä tässä ajan mittaan sellainen muutamia tyyppejä, ketä mä haluaisin haastatella, ketkä ei niin paljon ole ollut julkisuudessa, mutta omasta mielestäni aivan vitunmoisia punnertajia kautta voimailijoita. Anteeksi nyt, vaikka tässä kehohommaa itse teen, niin siltikin sydämeni sykkii edelleen tänne voimailupuolelle. Ja ehkä jos jossain vaiheessa tulee tilaisuus, niin haluaisin haastatella Tommi Pitkästä. Jutella, meillä on itse asiassa aika monta kisaa, mitä ollaan kisattu yhdessä. Ja sieltä sitten tietysti niistä fiiliksistä olisi ihan kiva jutella, vähän verestellä menneitä. Ja muutenkin höpinöidä aiheesta ja aiheen viereltä. Tommi on tosi mukava kaveri ja kunnioitan kyllä hänen saavutuksiaansa ja muutenkin hattu pois lähtee kyllä aika keposesti hänen edessään. Toinen tällainen nimi, mikä haluaisin haastatella, olisi Mikko Helin. Anteeksi, lähtee vähän ääni tässä. Mikko Helin olisi sellainen kans, mitä haluaisin haastatella omaan painoluokkaansa. Aivan ylivoimainen ukko. Hänelläkin sattui jonkunlainen lihasrevähdys rinnan alueella. Ja siitä johtuen nyt on ollut telakalla jonkun aikaa. En tiedä, aikoko enää kisata ikinä. Mutta senkin kanssa ottanut kisoja ja oikein mukava heppu ja sellainen niin kuin lahjakas. Oikeesti, jos puhutaan lahjoista, niin lahjakas heppu. En tiedä hänen huipputuloksiaan, en tiedä hänen salituloksiaan. Mut oon mä tainnut olla kattoo kisoissa, kun se on alle 80 kilosiin työntänyt. Oliko se nyt 205 vai 210 kiloa, mutta joka tapauksessa todella, todella paljon. Ja muutenkin äijä on mallikas kropaltansa ja isot olkapäät ja ihan punnertajan näköinen tyyppi. Tiedä, vaikka törmäisi vielä keholavallakin häneen. Toki sitten sellainenkin ukkeli tuolta, osantako tämä nyt oikein, Varsinais-Suomesta. Joonas Juvanen olisi ihan makea kanssa öpistä hänen kanssaan. Äijä on tällä hetkellä kyllä aikamoisessa tikissä. Taisi ottaa salinostona 252,5. Ja hänkin ansioitunut kisa ja punnertaja, voittanut paljon vuosien varrella. Senkin ukon kanssa tullut monta kertaa kisattua. Ja hän on oikeastaan tällä hetkellä, sanoisin, aika lailla Suomen kovimpia punnertajia, mitä tästä itse on nyt niin asiaa seurannut. Mutta ehkä saadaan jotain tehtyä, ehkä ei, mutta jos vaan mahdollisuus siunaantuu, niin totta hitossa laitamme kamerat pyörimään ja saamme teille jotain ikimuistettavaa materiaalia. Saattaa olla, että Dubain jälkeen myöskin höpinöidään vielä lisää Harjun kanssa ja näin pois päin. Harju on ihan mukava tyyppi ja sellainen loistava treenikaveri. Se on ehkä sellaisia periksi ja antamattomia tyyppejä. Ei nyt ainoita, mutta niin kuin oikeasti sanan oikeassa merkityksessään. Varmastikin sopii hänelle. Häneen. Arvostan todella paljon hän siitä, mitä hän on saanut aikaiseksi uran tässä vuosien varrella. Uraahan voi jo kutsua kyllä tosiaankin. Vähän niin kuin samalta konnulta ollaan. Se oli jo... Harju taisi olla kyllä jo aika kovassa kuosissa ennen meikäläistäkin. Ja sen takia, kun me tällainen noin 60-kilonen ukkeli halusi tulla sinne samoihin treeneihin ja jopa vähän pieksi leukojensa siinä ja sanoi, että kyllä mustakin vielä tulee jotain, että katsokahan vaan pojat, kun mä tästä ruven tekemään, niin epäusko oli silloin heillä siihen suuri, mutta ehkä senkin takia
en antanut itsekään periksi, vaan halusin näyttää heille, että kyllä minustakin johonkin on. Mutta tästä aiheesta ja kaikista muistakin aiheista ja vieläpä niiden aiheiden vierestä keskustelemme lisää taas. Treenivideota on tulossa. Mulla on ottanut yhteyttä sellainen kuin Bodybuilding Finland TV. Ne tulee kuvaa meikäläistä jonkun reenin lähiaikoina. Eli se on tulossa eetteriin. Koitan tässä itsekin myöskin vähän ryhdistäytyä ja saada jotain teille kuvatuksi. Nyt on silleen, että mulla on oikeastaan kaikista treeneistä kaksi variaatiota. Oikeastaan 2,5 variaatiota, että mutta ehkä niistä keskustelemme sitten, kun olemme tekemässä jotain treeniä. Olkaa ihmiset kuulolla, seuratkaa ihmisten allujen toilailuja. Vittu mä sanon, kyllä se on se fucking sirdalut, mikä nyt pistää puhumaan tälleen, kun on kuuma peruna suussa eikä osa puhua. Sparta tuli. Taas tällainen, hieman rajattu. Siinä on noin. Eikö tässä ole 3 päivän sänki? 3 päivän sänki. Jos laitetaan tuohon sellainen 3 päivää vielä lisää, niin sitten mä laitan näyttää arabilta. Ihmiset alkaa vähän katsoa mua kieroa. Ja jos mä jätän reenisalku johonkin, niin juoksee karkuun. Noniin, tää oli tässä.